Moi! Mä olen Pekka Kalajärveltä Espoosta. Tämä kaunis laulu kertoo sateenkaaren yläpuolella olevasta maasta, jossa unelmasi toteutuvat ja jossa onnelliset siniset linnut lentävät korkealla. Mutta miksi minä en sinne pääse? Näin siinä huokaillaan. Mutta Raamatussa kerrotaan, että tällainen maa on olemassa ja että juuri sinä voit sinne päästä. Mooseksen kirjassa luku 9 Jumala sanoi Noalle: tämä on merkkinä liitosta, jonka minä teen teidän sekä kaikkien maan päällä elävien olentojen kanssa, kaikkiin tuleviin sukupolviin asti. Minä asetan kaareni, eli sateen kaaren, pilviin, ja se on oleva merkkinä minun ja maan välisestä liitosta. Ilmestyskirja 4. Katso, taivaassa oli valtaistuin, ja valtaistuimella istuja. Istuja oli näöltään kuin hohtava jaspis ja karneoli, ja valtaistuimen ympärillä oli sateenkaari, joka hohti kuin smaragdi. Ilmestyskirja 10. Sitten minä näin vielä yhden väkevän enkelin, joka tuli alas taivaasta pilveen verhoutuneena. Hänen päänsä päällä oli sateenkaari. Hänen kasvonsa olivat kuin aurinko ja hänen jalkonsa kuin tulipatsaat. Johanneksen evankeliumi 14. Jeesus sanoo: älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani.